jossa mä sitten näytän, että kuinka sisustaa ulkoon toi huone. Tai siis mä oon tai on päästänyt itse tykkeen purkille huoneen. Siis purkihuoneessa voi käyttää ihan mitä vaan tavaraa, mutta sillä ei oikein ole mitään väliä, että vois käyttää vaikka kiveä. Niin, kivi voisi olla vaikka koriste, ihan niinku vaan. Ja sä voisit käyttää vaikka vessapaperia. Se voisi olla vaikka, voitais karjella siitä vessapaperi-rullan. Sitten mä olin toisen pienen paidan, ja sille pehmoilla. Ja tää menee tälle niinku takkina. Et kaikkea niinku hyödyllistä kannattaa käyttää. Tän hiukset. Joo, mä oon nyt saanut sen mun huoneen valmiiksi. Ja mä en kuvannut, kun mä järjestelin sitä. Mut nyt mä siisteen tän. Esittelyytskönä. Niin. Tää on tämmönen kerrossänky, mut pullipit ei mahu tänne, joten mä pidän nyt täällä vähän kaikkea tavaraa. Ja sit tuolla koulun pullit. Ja sillä on tommonen peti, tommonen tyyli, tommonen patja. Sitten tässä on sen puhelin, vaikka tää ei oo oikeesti mikään puhelin, tässä on vaan joku ihme tyyny ja patja. Tässä on mun pulpin yksi kenkä, mutta en tiedä mikä toinen on. Sitten täällä on joku tämmönen ihmejaska. Täällä on helmi. Mä en yhtään tiedä mistä se on. Sitten tommonen tuli. Oho, anteeksi. Niin, siis tämmönen tuli. Ja tai siis tämmönen takka. Sitten tässä on roskapussi. Ja toi roskapussi on siis kiinni tossa takassa, joten sitä ei voi saada irti. Sitten tässä on joku muro juttu. Ja sitten tässä on telkku. Ja siis tommonen ihme jakkara, missä on. Sitten täällä on mun yksi monstera. Nyt sen ei kuuluisi olla siellä. Ja tänne pitäisi tulla tämä. Ja täällä on tämmönen ruokailutila, mutta leviöpenkkejä. Ja tässä on siis se pöytä. Ja sit tuosta saa ruotuvaisia niinku hana. Ja vaatekaappi. Ja sit tässä on toinen telkku. Ja sit tommonen sohva. Eli tämmönen nytten. Joo, mä oon kattelemassa noit pullisteja netistä. Katsotaan hetki. Se on pistako. Pistako. Joo. Mä oon ehkä ostamassa tuota. Ja jatkaa täältä. Siis tommosta. Ehkä ostan. Mä säästän siihen rahaa ja siis sillä on tommoset kiharat hiukset ja siniset silmät. Se on ton näköinen. Ja niin. Niin mä menen ostaa sen. Se maksaa 84 €. 84 € ja 81 senttiä. Ja mä säästelee rahaa siihen ja mä teen kyllä unboxausvideon siitä. Eli kun mä avaan sen, niin mä teen videon. Että niin. Mutta moi moi ja hyvää itsenäisyyspäivää kaikille.